Tuntuuko, että työnhaku jumittaa? Suunta on hukassa tai et oikein tiedä, mikä olisi se oma juttu? Entä jos voisit löytää selkeyden, suunnan ja rakentaa uran, joka oikeasti tuntuu omalta? Tässä podcastissa saat oivalluksia, konkreettisia näkökulmia ja aitoja tarinoita, jotka auttavat sinua eteenpäin omalla urapolullasi. Mun nimi on Anne ja olen ura- ja muutosvalmentaja. Autan ihmisiä löytämään suunnan, tunnistamaan omat vahvuutensa ja rakentamaan oman näköistä uraa coachingin keinoin. Tervetuloa mukaan podcastiin, jossa pureudutaan uratarinoihin sekä työnhaun ja urapolkujen oivalluksiin. Tässä podcastissa etsitään suuntaa, kirkastetaan omaa polkua ja rakennetaan oman näköistä uraa yhdessä. Tässä podcastissa tullaan käsittelemään muun muassa uratarinoita ja erilaisia polkuja työelämään, työnhaun haasteita ja miten niistä pääsee eteenpäin, sekä oivalluksia, jotka auttavat sinua löytämään oman suunnan. Jos nämä aiheet puhuttelevat sua, niin muista tilata podcast, niin et jää paitsi tulevista jaksoista. Mennään tämän päivän podcastin aiheeseen. Jos olet joskus miettinyt, miksi jotkut ihmiset tuntuvat työllistyvän helposti ja toiset taas eivät, tämä jakso on sinulle. Miten ihmiset oikeasti työllistyvät? Moni ajattelee, että työpaikat löytyvät työpaikkailmoituksesta, että tehdään hyvä CV, lähetetään hakemuksia ja sitten odotetaan. Mutta todellisuudessa suurin osa ihmisistä työllistyy ihan eri tavalla. Tässä jaksossa käydään läpi 4 keskeistä tapaa, joilla ihmiset oikeasti työllistyvät. Ja ennen kaikkea, mitä tämä tarkoittaa sinun työnhakusi kannalta. Ensimmäinen ja tärkein tapa on verkostot. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että joku tuntee jonkun. Se voi olla entinen kollega, kaveri, joka vinkkaa paikasta, tai vaikka esihenkilö, joka ottaa suoraan yhteyttä. Monesti sitä työpaikkaa ei edes julkaista missään, koska sopiva henkilö löytyy jo valmiiksi. Ja tämä on tärkeä oivallus. Työnhaku ei ole vain sitä, mitä sinä tiedät, vaan myös sitä, ketkä tietävät sinut. Toinen tapa on LinkedIn, ja erityisesti se, että sinut löydetään. Rekrytoijat etsivät jatkuvasti osaajia. Yritykset kartoittavat ihmisiä ja usein keskustelut lähtevät liikkeelle ilman hakemusta. Moni ajattelee, että LinkedIn on vain CV netissä, mutta oikeasti se on paljon enemmän. Työnhaku ei ole enää pelkkää hakemista, se on myös näkyvyyttä. Kolmas tapa on avoimet hakemukset. Mutta tässä kohtaa moni tekee virheen. Lähetetään sama viesti kaikille ilman, että mietitään, kenelle oikeasti puhutaan. Toimivampi tapa on tämä. Valitset yritykset etukäteen, selvität, mitä ne oikeasti tarvitsevat ja lähestyt suoraan oikeaa ihmistä. Parhaillaan kyse ei ole hakemuksesta, vaan keskustelun aloituksesta. 4. tapa on se, minkä kaikki tuntevat, työpaikkailmoitukset. Ne ovat tärkeitä, mutta niissä on eniten kilpailua. Samasta paikasta voi kilpailla 10, jopa 100 ihmisiä. Ja siksi tämä on hyvä muistaa, jos haet vain ilmoituksiin, kilpailet kaikkien kanssa. Kun ymmärrät nämä 4 tapaa, työnhaku muuttuu täysin. Et enää nojaa yhteen kanavaan, vaan rakennat kokonaisuuden, joka oikeasti vie sinua eteenpäin. Lopulta kyse ei ole vain työnhausta, vaan siitä, miten tuot oman osaamisesi näkyväksi ja uskallat ottaa askelia eteenpäin. Jos tämä jakso avasi sinulle uusia näkökulmia, muista tilata podcast. Seuraavassa jaksossa mennään vielä syvemmälle yhteen näistä ja puhutaan piilotyöpaikoista. Kuullaan siellä.